ja sitä kesti pari vuotta oltiin vielä, kun 1916 syksyllä äiti minuutti tuli sairastui syksyllä ja toimeentulo oli hyvin heikkoa. Leiväpuoli olletikin ei ollut leivän kannikkaa, mitä aamulla pistetään suuhun. Niin sattumalta tuli Sakari Hirsilältä sitten Kervonasta käymään Petsamossa ja samalla tuli käymään meilläkin ja sanoi, että jos Mari nyt lähtee hänen kanssa sinne Kervontaan, että siellä on leipää vielä sinullekin riittää ja pojalle. Sakari Hirsilälä oli meille jotain kaukaisia sukulaisia ja niinhän me silloin syksyllä lähdettiin Kervontaan ja siellä oltiin se koko talvi ja äitini tuli sitten seuraavana keväänä niin 17 oli takaisin Petsamoon ja teki niin kuin ennenkin jo keväällä heti kun lehti lähti puusta niin rupesi liitymään koilun latteja ja niistä teki vispileitä ja marjan poimineita heinää niitä vuononvarsilta ja täten keläs syksyn varata, jos jotakin saisi taas vaihdettua Norjaan. Mutta sitten tulikin niin, ettei hän enää Norjaan päässyt eikä saanut mitään viedä Norjaan. Se sota laajeni ja nälkä koveni sitä mukaan. Nälkä ulottui koko Murmanskin rannikolla, kalastusta ei enää ollut, kun valkealta meriltä tuli niitä jeikiksiä semmosia hylkeitä, suuria kauheita, ne oli valkoisia. Ja ne sanottiin jeikiksi. Niitä tuli koko Murmanskin rannikko täysin, ajoi kaiken kalan, mitä oli koko rannikon lähellä. Ei muuta kuin jos oli semmoista jotain pohjaa, kalaa, kampelaa ja pientä pallasta ja semmoista. Ja seuraavana syksynä meni taas sinne Vaitolahteen ja otti yksi vanha piha, Eetvat vanha piha, sinne meni semmoiseksi tavallaan koottopojaksi. Ja se oli aika hyvin voipa talo. Kaiken puolin hyvin siisti. Ja siisti komento oli aika lujaa ja ankaraa. Oli hän vaan semmoinen tavalla ottopoika. Ei ottopojalla koskaan sitä niin kuin omilla lapsilla. Aina sisälle ei saanut koskaan tulla kenkä jalassa. Kengät piti aina jättää ulos, vaikka olisi tullut pakkasit ja lunta piteisissä. Sisälle ei ollut paljon tulla mistä muuta kuin joskus ruoka-aikana. Navetan vintillä sai nukkua koko pitkät päivät siellä heinäkasassa ja kylän poikien kanssa aina joutu pyhäpäivänä, jos meni leikkimään sinne lumipallosilla, niin siellä oli aina joku sormella osoittamassa, että se on lappalaispoika, semmoinen ja semmoinen, kaikenlaisia nimityksiä. Joskus tuli aina yhteenottojakin, kun ei häntä jaksanut kaikkia niille ja kaikkia kuormaa kantaa. Joskus saa mustat silmät, kun oli aina yksi joudun olemaan aina joukkoa vastaan. Ja iltasella kun tulin kotiin, niin tuli naapurin nämä siellä käyneet valittamassa, että se vähän kurinen Salomo oli tapellut heidän poikien kanssa. Joten sitten sai taas lisää tukkapellyä sen lisän päälle, mitä olin saanut kylän pojilta aikaisempaan. Vaitolahdessa oli silloin semmoinen koulun tapainen, jossa opetettiin vähän lukemaan ja kirjoittamaan. Ja siinä sain minäkin olla sen talon mukana siinä koulussa. Sitten tuli kevät ja päivät rupesi lumisulamaan maista ja jäät rannolta ja niin poispäin. Sitten siinä tuli Venäjältä sieltä niin Arkankelista tuli leipään sanottiin pomuri ja vanhoja kalastajia ja ne olivat siellä jossain kalatöissä tai semmoisena paasitapana, jotka ostivat kalastajilta kaloja ja Vaitolahdessa. Ja ne tahtovat sitten minua, että minä pääsin siihen heille niin kuin semmoisen kokin tapaisesti keittäisi vähän siellä niin pikkusen ruokaa. Ja saikkaa semmoista, kun he työstä tulevat iltasilla. Tähän emäntä suostui oikein mielellä ja
laski minut sinne. Minä olin siellä joitain aikoja sitten siellä ja keittelin niitä hänen ruuat. Ollut kakses ja hapankaalia ja teitä ja joskus kalaa, suoraa kalaa keittivät silloin, kun ei ollut tuoretta kalaa oikein saatavilla. Oli kevät aikana ja minä siellä toisena juoksentelin pitkin rantaa ja väliaikana, kun ei ole mitään muuta touhua. Sitten eräänä päivänä juoksin siellä pitkin rantaa, löysin sieltä kuolleen hylkeen sieltä rannalta ja olin mielissä, nyt löysinkin saaliin. Ja juoksin kovan kyytin kanssa takaisin sinne asunnolle ja sieltä hain veitsen ja myljin se ja muistui mieleeni, miten Martinosen alkas ja perkas ja leikkoi se palat lihat palasiksi ja otin lihat, oli ämpärin mukana ja laitoin ämpärin ja menin sinne asunnolle ja pesin ne ja liotin ja keitin illalliseksi hylkeenlihaa ja hapankaalia ja mitä muuta siinä oli sitten muista teitä tietysti, ei siinä mitään muuta siihen aikaan paljon ruokaa ollut. Olin mielissäni, että kyllä nyt kun minä tein tämmöisen hyvän illallisen, niin kyllä miehet on mielissään. Mutta enhän minä ymmärtänyt silloin, että enkä hoksannut ottaa huomioon, että nehän olikin kovia katolikkia ja eikä ne syöneet hylkelihaa hylki oli saastainen eläin. No, illalla tulivat miehet kotiin ja minä löin ne pöytään ja vetelin minä, kun hapankaali siellä pöydällä lemosi. Sanoi hyvälle haisena, minä olin mieltä kyllä käydä nyt hylkelihakin on hyvälle. Oli mieltä kyllä nyt. No sitten ne huomasivat, mitä mustaa tuo, mitä se on ja kova kysyntä, mitä ne on. Minä innoissani kelpa, se on hylkeeliha, että minä löysin hylkeeltä rannalta ja sen keitin. Silloin lähti lautaset pöydät ja heittelivät menemään ja ne syönyt sitä hapankaalia edes sitten ne viimein kyllä niissä syystä joivat teitä vähän ja leivän kannikkaa. Sitten siihen se jäi se minun tekemäni herkku. Vähän harmissani ja pahoillani, miten se on, mutta en jaksanut kaikki ymmärtää, että mikä siinä oli oikein syy. Seuraava päivä ja ne joutui mulle, minä muista kuinka paljon ne mulla oli, kun 2 vai 3 tuhatta ruplaa laittoi mulle käteen rahaa ja sanoi, että nyt saan lähteä pois, ettei semmoista kokkia meillä tarvitse. Ja, niin menin sinne vanhalle, missä talven olin ollut ja siellä oli jonkun aikaa koulukin jo alkanut loppumaan, ei ollut kouluakaan ja emäntä siellä pauhassa ja neuvohetta, niin ei missään pysy eikä mitään viitsi tehdä ja niin poispäin. Ja mä ajattelin muuta kuunnella ja kaikki niillä, mitä sieltä tuli. En muista kaikkea, mitä sieltä tuli, mutta paljon se ainakin